Hyvää huomenta. Nyt on tälle aamu tuimaa yhden 10 minuuttia sinne kiihdytyksestä. Tää en tiedä, onko se aamu tuima, kun mä heitän tänne tupeen, mutta mulla on aamu tuima nyt. Mulla äsken kävi sellainen, että mä vaimus poistin hyperkammia, joutuin asin taas uudestaan. En mä tiedä, mitä mä sekoilin, mutta tämän pitäisi toimia ihan hyvin taas. Volvo Amazonia. Jaha. Jaa, se maksaa 15 000 markkaa ilokaasujärjestelmä. Hetta noin. Minkäs takia mulle ei ole tässä näet asemet. Perse. Saamari. Olen unohtanut melkein kaiken, mitä on tehnyt tässä, kun ei leviäks pelasia. Jotain sellaista. Perkeleen määrin. Kumpi voittaa kilpailun? En minä ole nykyään. Perse. Pysyn niinku divarissa. Nonni, vasta otti varas lähen. Thank you, come again. Oi vittu, voitiin sen pellihomma. Vastustais otti varas lähen. Vittu nähtää koko ajan varas. Koihan nousen divarissakin. Kotvaran leipoo taas tää kaara. Ei oo mitään uutta eikä ihmeellistä. Arvasin. Sinne leipomoottori. Perkele. Miksi mä en voi asettaa takomäntiä? Ei sit. Ei väkisi. Saamari. Vastaa sitki varas lähen. Ei perkä, vittu naastaa varas lähtö. Tiiris. Pysyy divisioona. Jaha, gummit. Gummit posahti. Myydään gummit. Tässä uudet BMW:n gummit. Asennetaan gummit päivällä ja värkimäärä. Tiiris. Voittaa Charles Gaimon! Pitäisikö tää kahdella baarilla? Ottaa sellasen riskin. Vuosi on 2006. Voinko mä saa sponsori? Sen näki tää. 223. Joo, ihan sama. Kulus 20 litraa sodalla. Pikkuvikoja tollaset. Pikkuvikoja. Pitäisikö olla like a boss ja pistää turvon paineet 1.8. Sellainen kova risko, jota annetaan jäljellä.
kauhea riski nyt otettu. Ilmanpaine vähän laski. Berhi. Miten tää on? Pyräaikaiset ennakkoon oikein myötä. Mitenhän tää oli silleen hyvä? En mä nyt muista sitä. Tietokoneesi nopeus. En tiedä, varmaan tarkoittaa mun konetta, mutta ihan sama. Tää on ihan tarpeeksi hyvin vuorekkaan. Seuraan se joku tehottomia koneita, niin se sen takia se toi systeemi. Perse. Pysyy divisioonassa. Ai, sinne meni taas moottori. Kyllä toi jonkun verran kestää toi moottori. Vittu, mä lasken kanttikin saa. Yritetään oikein tappia saada. Siiskään kokeilla tuota. Mä kokeilen sitä seuraavassa pelissä tätä. Ennakko ei tätä paskaa. Yes, I won. Perse. Kumit räjähti. Kummit. Paljon kummit kestänyt. Tilanne voisin tallentaa ja... Tilanne on onnistunut. Tässä oli tämänkertainen jakso. Se on ciao.